yhden maalin laukoi tuossa Lasbo-ottelussa, joten pisteiden muodossakin kausi lähti heti käyntiin ja siinä tulee loistava paikka Petteri Kääriäisen maalin eteen, mutta hieno torjunnan venyttää Joonas Kaltiainen. Se on rangaistuslaukaus sitten tästä tilanteesta. Loistava torjunnan ottaa ensiksi Joonas Kaltiainen, mutta Kääriäinen saa mailaa sen verran tilanteessa, että rangaistuslaukaus on tuomio. Satu Kiipeli, Ossin paras maalintekijä, pisteiden tekijä tällä kaudella, pääsee yrittämään 2 rankkariosumaa ja hänet on tunnettu näistä rankkareista spesialistina, mikä on ratkaisu tällä kertaa. Lähtee nostamaan, mutta Joonas Kaltiainen on vastassa ja saa torjuttaa Satu Kiipelin rangaistuslaukauksen. 21 tehopistettä, mutta tällä kaudella on ollut tukkoista 4 maalia, 2+2 teho toistaiseksi ja 4 tehopistettä siis. Ja näin pomppii pallo lopulta ensimmäisen kerran sinne Ols-maaliin. Perttu Pajukoski laukoo ja Ville Mestarin suojusten kautta. Mestari ei tiedä minne pallo menee torjunnan jälkeen ja sinne se lopulta liruu. Sorri. Ei pääse Sorri Nimikko Kanttia vielä tekemään. Kulmassa Turulla. Häneltä kuitenkin hieman hidasta päätöksentekoa ja siinä Oilers pääsee hetkellisesti katsomaan. Hyvä jako sitten Juho Sorrilta maalin eteen ja Petri Niemelä. Jonkin sortin sympassikorilla apinailäiseltä taitaa lähteä selästä, kun Petri Niemelä iskee tilanteeksi 1-1 ja kauden 3. osuma on tosiasia. Aivan loistava syöttö Juho Sorrilta tuohon Niemelän maaliin. Vie maalin taakse, mutta kääntää vielä vanhalle tolpalle rystypuolelta ja Petri Niemelällä helppo työ iskeä. Raikamo. Ei vielä lähde laukomaan. Vardi. Raikamo. Finfors. Markkola. Hakee poikittais syötöllä Sylvester Raikamo ja sehän uppaa yläkulmaan. Kun tarpeeksi tilaa antaa, niin Markus Markkola löytää kyllä näillä syötöillä todella hyvällä prosentilla pelikaverit. Tuollainen no look syöttö lähtee, pikkusen hämää vielä siinä ensimmäisen syötön kohdalla. Ja ottaa pari taka-askelta ja sitten poikittaa syötö. Kääriäinen. Alakertaa Saarniolle. Saarnion toimitus lähtee, menee leveäksi takatolpasta. Matias Tiira. Tiira pyörähtää maali eteen, tarjoaa Petteri Kääriäiselle erittäin hieno syötö ja 2-2 lukemat. Ala Petteri Kääriäinen. Hienoa duunia tekee Matias Tiira tuossa maalissa. Vie tonne taakse ja sellainen hyvin samantyylinen kääntö vanhalta tolpalta. Sieppi. Kinnunen. Viander saa Sander Lindforsin vastata, mutta hyvin harhauttaa hänet tekemään tommosen vartaloharhautuksen ja Joni Arttu Sieppi iskee. Pallon Oilers Nyytti ja tilanne 3-2 oululaisille. Tommi Viander, voisiko maistuvampaa esitellä tehdä uraa avauspisteeseen salibändin liigassa. Loistava vartaloharhautus, millä saa Sander Lindforsin hetkellisesti menettämään tasapainon. Nosto keskiviiva tuntumaan, syöttö Joni Arttu Siepille ja hyvin myös pitää oululaisyleisö ääntä tällä hetkellä Kastellissa. Kvist. Saarnio. Wikstedt keskustaan. Matias Tiira. Laukaisu lähtee ja se uppoo etukulmasta sisään. Matias Tiira viimeistelee 4-2 aivan äskeisen maalin jälkeen. Ei edes minuutti ehdi kulua Joni Arttu Sieppi edellistä, kun Matias Tiira lyö pallon Joonas Kaltiaisen selän taakse ja 2 maalin johtoon Oulus tässä toisen erän lopussa. Pajukoski, Oskar Hänninen, Oliver Vardi nostettu tähän ykkösvitjaan. Oliver Vardin laukaus lähtee Ville Mestarilta, hyvä torjunta sieltä kypärällä ja olkapään vierestä. Matias Tiira pyöräyttää maalin taakse. Maali eteen tulee kuin varkain Mikko Saariolle paikka, mutta ei saa sisään. Joonas Kaltiainen venyttää tuohon eteen ja ei ollut kaukana Oulsin 5-2 maali. Samalla kerrottakoon, että 6-11 lukemin päättyi M-Team KV-ottelu, joten se ottelu saatiin päätöksiä ja seuraava paikka avautui Olli Wikstedille.
maali eteen, mutta viime hetkellä saa Joonas Kaltiainen pidettyä jalkansa kiinni, eikä pallo liru sinne. Ja aivan juuri myös kolmannen erän puoliväli lähestyy, eikä toistaiseksi vielä ole aivan kovin kovan pyörityksen joutunut, kun tästä tilanteesta sitten Lauri Tiira lähtee rangaistujen aition. Tässä kulmatilanteessa Tiira katsotaan rikkoneen ja siitä Tiirahan ei tätä sulata, on nimittäin kävelemässä suoraan tuonne vaihtopenkille tuttuun tyyliin, mutta silmin nähden ja kuullen kyllä yllättyy, kun kuulee, että lähtee rangaistusta kärsimään. Raikamolle vasempaa siipe, ei vieläkään lähde laukaus, Talvitie. Hänninen. Keskustaan löytyy mestarilta aivan ilmiömäinen torjunta tuohon Oliver Varrin laukaukseen ja kerää kyllä ansaitut aplodit siitä itselle. Nyt tulee nopea kääntö ja siitä pallo laittaa maalin. Oilers tulee 4-3 tilanteeseen nopean käännön jälkeen ylivoimalla. Oskar Hänninen viimeistelee illan ensimmäisensä. Erinomainen peliluku ensin Ilari Talvitieltä ja katkaisee tuon Ossin nopean kääntöyrityksen laidan lähellä. Pallo siitä Raikamolle, joka löytää heti toiselta puolelta Hännisen ja pallo etukulmasta sisään tälle maalille. Ei äsken loistavasti torjunut mestari kyllä voinut mitään ja näin nousee Oilers maalin päähän. Ei löydä syöttötilaa keskusta. Olt Tukkisen erittäin hyvin tällä hetkellä. Kimmokkeen kautta tulee Talvitien laukaus mestarin syliin ja mestari avaa tuonne Matias Tiiralle. Tiira kuitenkin kaksin kappaletilanteessa näyttää rikkovaa Risto Töllikköä ja sen tuomari viheltää pois. Pikkusen antaa siinä Tiira vauhtia, ei aivan kylkeen ei kuitenkaan tilanteessa tullut ja vauhdin kautta Osmies tulee sieltä ja Oilari Talvitie. Se kova laukaus viuhuu aina Oils-pelaajien kautta sinne ylänurkkaan ja Ville Mestari on voimaton omalla maallaan, kun Oilers nousee tasoihin tässä ottelussa. Riskinotto kannatti ja ilman maalivahtia Oilers iskee tuon tasoitusosuman.